Mun mielestä, niin mun mielestä paljon tästä, tästä niin kuin modernisoinnista ja edelläkävijyydestä niin se, se niin kuin pyörii tällaisten niin kuin aikaisten omaksujen mm. tota, kautta. Et, et Onko tämä sun mielestä, niin kuin, kuinka vahva tämä niin kuin muutostrendi on? Onko se jo, niin kuin, siis jos miettii, että miten, miten, miten työ tulee muuttumaan varmaan niin kuin seuraavan, sanotaan että vaikka 50 vuoden aikana, mm -hmm. niin sehän on mieletön megatrendi. <coughs> Mutta missä sun mielestä tässä ehkä niin kuin trendissä tällä hetkellä niin kuin kuljetaan? No me ehkä ollaan tällä hetkellä siinä tilanteessa, että meillä on näitä aikaisia omaksuja, itse asiassa aika paljonkin, ja siihen liittyviä konsepteja. Meillä on erilaisia uuden työn konsepteja, ja on erilaisia keskusteluryhmiä, joissa mietitään sitä, että minkälaista se uusi työ pitäisi olla. Sitten on niitä, jotka on esimerkiksi toimitilojen ja, ja, ja vaikka niin HR-mielessä niin työn kanssa ja työn muutoksen kanssa työhyvinvoinnin kanssa tekemisissä. Ne tahot miettii sitä, että, että miten voisi parantaa. Kun mä sanoin aikaisemmin, että mietitään sitä, että miten olemassa olevaa voitaisiin tehdä paremmaksi. Ja aika monet tuntuu olevan aika vähän niin kuin hakusessa, että ei tämä nyt oikein riitä, me ei oikein keksitä tätä. Ja se mitä niin kuin seuraavaksi pitäisi alkaa tapahtua On se, että pitäisi alkaa nyt isojen pyörien tavallaan pyöriä. Että jos me taas katsotaan esimerkiksi, mitä korporaatiot tekee, mitä julkinen puoli tekee, mitä ehkä jopa niin kuin lainsäädännöllisesti tehdään. Mm. Ja se onkin mielenkiintoinen kysymys, että, että tota, jos me halutaan niin kuin Suomena ja suomalaisina tavallaan olla esimerkiksi tässä asiassa nyt jotenkin edelläkävijöitä, niin niin se vaatii sitä, että meidän korporaatiot alkaa tekemään asioita eri tavalla, koska siellä nyt tällä hetkellä kuitenkin vielä on aika, aika iso volyymi. Se vaatii sitä, että meidän kiinteistöalan toimijat lähtee tekemään asioita eri tavalla. Ja osa on lähtenyt tekemäänkin erinäköisiä kokeiluja. Ja sitten olen sitä mieltä, että se vaatii myös itse asiassa, että lainsäätäjät ja erinäköiset mm. regulaattorit lähtee muuttamaan asioita. Kyllä. joo, joo Tuosta viimeisestä, niin mä, mä luulen, että niin, niin, no, tuossa on niitä niin kuin pullonkauloja, että et ihmiset varmaan on aika, no. aika, aika, tota, aika valmiina, valmiina omaksumaan, mutta varmaan on myös ihmisissäkin paljon sitä, että et tykätään vaan niin kuin pysyä vanhassa, että mm. se uusi pelottaa <coughs> myös. Oletko tällaisia niin kuin, oikeastaan niin kuin pelkoja suoraan niin kuin kohdannut tai näet sä, että se on sellainen, niin kuin, joka joka, että kun ei tiedetä, mitä se muu sitten on, mm. niin on aina helpompaa pysyä Yksi sellainen mun mielestä sellainen, jo pitkään ilmassa ollut suuri pelko on tämä, mikä liittyy niin sanottuun etätyöhön. Mua oikeastaan naurattaa se, kun katsoo esimerkiksi, että miten organisaatiot vielä tänä päivänäkin käsittelee etätyötä ja ja miten esimerkiksi puhutaan, miten nämä regulaattorit käsittelee, että minkä näköisiä ohjeistuksia tulee, tulee tota etätyöhön. Ne tavallaan mietitään, että etätyö on niin joku, no siitä on erinäköisiä juttuja. siinä on pelkoa kontrollin menettämisestä. Siellä on pelkoa äh, siitä, että, että, että tota, Värjääkö se työntekijä raukka siellä nyt itsenäisesti? Siellä on pelkoa siitä, että tekeekö se tarpeeksi työtä. Siellä on pelkoa siitä, että tekeekö se oikein työtä. Voidaanko me kontrolloida sitä? Onko se turvallista? Voiko etätyö johtaa työntekijän? Riistämiseen toisaalta löytyy tahoja, jotka on hirveän huolissaan, että, että jos heidän määrittämänsä regulaatio ei ole kohdallaan, niin sitten työnantajat alkaa riistämään työntekijöitä. Ja, ja kyllä aika paljon vielä rivien välistä erinäköisissä säännöksissä näkee, näkee niin kuin tavallaan ohjeistusta, joka sanoo, että no tämä etätyöpäivä nyt on vähän niin kuin vapaa päivä, kutsuttako sitä nyt työpäiväksi mutta nämä, nämä ja nämä rajoitukset, Sillä on ilmassa ja se on iso asia se on ollut pitkään ilmassa, että sen takia tarvitaan niitä isoja muutoksia.